20, useampi ottelupallo Pollarilla ja Hasulla. Pakko onnistumisia, pakko voittopalloja Määttäisellä ja Mäkisellä. Ja Pollari yrittää jälleen huippuvaikeaa suoritusta. Ei onnistu puolipaikkaa 15-20. 5 ottelupalloa on tarvittaessa pelattava nyt Pollarilla ja Hasulla. Määttäinen syössä. Mennään 16-20. Määtäni jatkaa syöttöjä. Ja tässä tilanteessa Pollari ilmaantuu turvautumat aika lisään. Vastustajan 2 kertaa sitten teossa onnistui. Haluan hieman huimahtaa ja kohta pelataan sitten seuraava ottelupallo. 4 pistettä erottavat Emilia Eerikan. Niin Pornilta, kun se kuulostaakin nuorista naista sanoakseni 9. SM-finaaliottelusta. Ei ollut. Minulta, niin sanoisin tuona vaan tarkaksi sijoitukseksi. Kelpaako? Kyllä. 16-17. Essi! Nyt lähdetään lyömään voimalla. Ja sitten tulee se deja vu. Hetki, jonka olemme nähneet tänään jo monta kertaa. Siellä on Essi Hasu verkon päällä ja hän torjuu tasoituksen 17-17. 4 pinnaa erottaa nyt molemmat erävoitosta. Se oli yhtä lähellä rajanauhaa kuin saksalaisten tappio miesten olympiafinaalissa. Jopa lähempänä. 18-17. Emme ja Eke pisteen johdossa. 3 pinnaa erottaa heidät nyt eräjoutteluvoitosta. Emilia Nyström syöttää. Rakas taivaan.
aikaa, niin sä voi kun olisit antanut minulle sentin pidemmät sormet. Se olisi riittänyt tuon pallon pelin saamiseen, siis ei minulle. Yhteen kun Emilia näyttää, erää ja ottelupallo! Ai ai, 20-22 asiaa lämmittää kuin edellinen suoritus. Ja se, että minusta on tehty myöskin musiikkikappale. Armoa ei pyydetä eikä sitä anneta. Toinen ottelupallo Erikalle ja Emilialla. Äsken ei. Siinä pikkusisko saanut päätettyä ottelua, miten on toisella yrittämällä, kun isosisko Erika tulee yrittämään ottelupallo numero 2 finaalipaikasta 2012 naisten The Beach Volleyn SM-finaaliin. Tasa. Puolet vaihtuvat. Ei ole kuin 3 sanaa hyvä yleisö teille kuvailemaan tätä peliä. Ne sanat ovat ai, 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 tasan 21. Se vaan on niin kaunista, kun sen osaa jälleen. 22-21 ja jälleen piiskataan kättä yhteen. 3. ottelupallo Emilialla ja Erikalla. Tämän erän ja ottelu voittoon. Vaadin ylityä korvausta. Se on ihan sama minkä suuruinen se on prosenteissa, se on nolla varmaan siitä kuitenkin. 22-22! Eikä tästä nyt kenellekään tarvitse maksaa, kun tekään ette ole maksaneet. Näette ilmaiseksi tätä herkkua. Oi oi oi, 23-22 ja tätä herkkua koko tämä ilta vielä. En nyt tarkoita ihan tätä peliä, mutta muita pelejä huomenna sitten mitaliottelut täällä. Myöskin MTV3. Katsomassa ottelupallo numero 3. Kyllä on katseltu vastustajan peli tarkasti. 23-23. Käsi ylös, kellä on tylsää. Jaha, herra on ilmeisesti kuitenkin sokea, mutta ei kuuro. 23-23. Sopinut tämä ruumi tuohon mutteriin. Joten eräpallo ja ottelupallo. Jälleen kädet käy. 24-23. Emilia Yström. Ehkä se huuda mun nimeä juttu on jo kulunut. Essi! Tasan. Yeah.
se on melkein yhtä hyvä, se ai. Mikä pallo. Jos se jo kärsisi rytmihäiriöistä, niin nyt ne varmasti tulisivat. Aika lisä! Essi Hasu, Henna Pollari. Jälleen katsomosta Erika. Ja tämä peli on tässä. Hyvä yleisö, 26-24. Tästä pelistä etenevät naisten S-finaaliin. Seuraavaksi railakkaat tapuarit saavat Emilia Nyström ja Erika. Se homma pitäisi hoitaa. No ei aivan noin, mutta sinne päin. Lähimmäksi tuota kohdetta osunut. Pallosta jää jälki tuonne hiekkaan. Ja ylimpänä päätuomarina toimin minä, totta kai. Niin kuin näissä otteluissa muutenkin. Kaksi kilpailijaa on jo paikalla. Vielä tarvitaan kolmas. Sieltä hän saapuu. Joo, kengät kannattaa ottaa pois. Niitä ei täällä markkinoilla tarvita. Annetaan Kata vielä sanoa muutaman sanan, ennen kuin päästään itse kilpailuun. Kiitos Harri. Elikkä Pöylipeli tosiaan tarjoaa tämän huippukilpailun voittajalle tänä iltana VIP-kohtelun kahdelle hengelle. Se pitää sisällään Bakersissa oivat pihvit tai muut vapaavalintaiset ruuat ja pöylipeitä tietysti niin paljon kuin sielu sietää ja vielä bileisiin VIP-paikat. Me on täällä Pekka, Sirpa ja Kauko paikalla. Tehdään niin, että järjestys on siinä ja Harri jatkaa tästä. Jokaisella on 3 yritystä vuoron perää. Vai mitä? Okei, tehdään sitten vähän pitemmän kaavan kautta. Jokaisella on tosiaan 3 yritystä, kun Kata kerran lupasi, niin 3 yritystä. Eli nämä yritykset tehdään peräkkäin. Eli sama suorittaja 3 kertaa ja paras suoritus jää voimaan. Lähimmäksi tätä paalua. Ja nyt puhun tämän varjon paalusta. Kyllä, tästä paalusta puhun. Lähimmäs sitä osunut. 3 kertaa sama suorittaja peräkkäin. Ja paras suoritus jää voimaan. Antaa palaa ja paukkua. Aika hyvä. Se on 2,5 metriä yli. Jälki on tuolla. Jahan, nyt tämä menee ihan kalapalikiksi, kun suorittaja vaihtuu. No, se on tuossa. Joo, minä pysyn hyvin. Tämä on tähän asti lähimpänä. Aha, vasemmalla lähtee. Ei, tämä on lähimpänä edelleen. Nyt on hyvä. Kyllä, lähimmäksi mentiin. Täällä merkki. Oi, nyt on lähellä. Nyt täytyy mennä, menee senttipeliksi. Kyllä tämä lähempänä on. Tämä äskeinen suoritus on nyt ennätys tässä vaiheessa. Vielä ei kukaan ole kuitenkaan varjoon osunut. Kyllä yleensä joku varjoon osuu. Annetaan vähän aplodeita, niin saadaan parempia tuloksia. Oi, vähän pitkäksi menee. Edelleen meidän naiskilpailija johtaa. Viimeinen kierros käynnistyy. Ja lyhyeksi jää, liikaa on painetta. Ja nyt sitten, parantuuko tämä ennätyssuoritus edelleen? Ei parannu. Viimeinen suoritus ja nyt laitetaan oikein kunnon kannustus käyntiin. Tuleeko vippilippu 2? Jollekin se tulee, se on aivan varmaa. Varjo osumasta se tulee. Sitten ei muuta kuin paukahdus. Pitkäksi menee, meillä on voittaja. Pinkissä lippalakissaan. Pearly Bay, vippikohtelu 2 palkintona ja näin meillä on voittaja. Onneksi olkoon. Miltä nyt tuntuu? Yllättävältä ja yllättävän hyvältä arvaan minä. Ei muuta kuin kiitoksia tästä. Yleisökilpailu on pidetty.